Björkin onnensa ohjaa aikamoista sähellystä siellä kärppämaalina. Takana Björkqvist kääntää maalin eteen! Ja voi pojat, minkä käännön tekee! Ja Vilmos Kallo sitten täräyttää vierasjoukkojen ensimmäistä kertaa johtoon, kun 8.52 ottelun avauserä on pelattuna. Kiekko viivaan, Heska sitten Kuokkanen poikittaisyöttö keskustaan ja aikamoisen flipperin kautta se menee, mutta kärpät tasoittaa. 8.52 ottelun avauserää jää jäljelle. Sieltä ulos ottaa Kristofin mukaan, Kristof vielä toiseen altoon, pelaa ja loistava syöttö. Oi pojat, mikä osuma, ja se on Anna Karvinen, joka näpäyttää takatolpilta sisään. 4.31 ottelun avauserää jäljellä. Ja Kristof lähtee, anteeksi, Karvinen lähtee välittömästi vastaan iskuun, pelaa keskikaistalle, Kristof! Ja kärpät alivoimalla, 3-1.